LOL pahiskapuki, valmistaudu, koska minä olen täällä. En mä tähden jaksa. Ei si... Eiku nyt tuli pahis tunne. Joku katsoo minua, erittäin voimapitoisesti. Olen siis todellakin pidätetty. Ei! Mun isä on yhtäkkiä hopeanuoli pahiskoira. Todellakin! Nyt minä todellakin pidätän sinut. Et saa mua kiinni, isukki. No vittu. Et pääse minua pakoon, boigani. Mut justhän mä sanoin, et saa mua kiinni. Ai niin. Vartijat, pidättäkää hänet. Ai saatana. 2.edd. Sinä menet siis todellakin tyrmään, boigani. Join muuten sun ESsät. Isukki, miksi? Miski, kismi sinä joit minun ESsäni. Meanwhile. Ano. Joo. Päästä mut pois täältä. Mulla on ahtapaika kallo, siis kammo. Joo en. Tämä kalteri on tehty hajoamattomasta metallista. Mutta tämä on minun legendani, minun tarinani. Jos en pääse täältä nytten pois sois, niin ei tämä tarina etene mihinkään. Ei haittaa, olenkin vain random sivuhahmo. Vittu! Okei siis, ai niin, missä mun pahis faja on? Mitä? Pääsit pakoon? Todellakin! Koiralelujeni vuoksi! Teen! Mitä vain! Anna ne Takashi! No en! Sun pitää voittaa Ventekaksi! Löydät nyt Darkness Lair of... The most used place name of Emaal mestassa! Nyt vittu pysäy faija! Sä menet liian nopeesti enkä mä saa sua edes kiinni! Ei kuule, mä menen nyt kyllä! No sitten! Ja pysykin ulkona! Sä et saa tulla taksi! Eikä bussi! Generic Evil Castle 143. Trollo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 l. Ei ku hetkonen! Miksi naamassani ei ole mikrobittejä, jotka osaisivat avata tämän oven? Enhän ikinä saa tätä ovea auki. Ovi on lukittu futuristisilla keinoilla. Vain koiravaistoni voi pelastaa minut! Ja legendani! Kenties voisin kysyä suuntaa vartijoilta, mutta minun täytyy keksiä hyvä huijaus, niin vartijat eivät arvaa sen olevan minä. En ole Hero Dog 1.1.2.D tai joku tommonen. Missä tämä linnan huippusalainen kuningas pakotie? Ei kuninkaan pakotie. En mä tiiä. Mutta Erkki tyrmässä tietää. Sainko hattua kun... No ei kuule saa perrava 2.D. Mä kosken perse! Random sivuhahmo, kuka halusi olla Hero Dog, uhraa itsensä minun vuoksi, vaikka hän ei ollut Hero Dog eikä tuntenut häntä. Ja lukijat luulivat, että sen olevan minä, vaikka hän huusi, että en ollut minä. Feels good, man. Nytten sitten suunnitelma käyttöön vihdoinkin 2.ddddddddd. Hei, olen Hero Dog, ja nyt tiedän mistä ja miten löydän salaisen pakotien. Joten minun ei tarvitse puhua sinulle. Don't mind me! Vaikutat luotettavalta. Päästän siis sinut ohitse ongelmitta. Voi ei! Jos ongelmia ei ole, juo niitä, jotta voisit tappaa jonkun. Tärkeitä elämänohjeita by Hero Dog osa 3. Noid, what? Ne, ma, vys, alla, vys, uut, as, sattu, syv, välä. Löysin tien tyrmään, tee epic fonttimuutos. Siinä on siinä on tyrmäni. Saan siitä niin paljon muistiväreitä. Ei ku muistoväreitä. Radioaktiivisia puhelin syöpäväreitä. Googlen kautta. Darn you Google! Mitä? Sivuhahmo, joka kuoli, tekee comebackin. Tämä varmaan meinaa sitä, että tämä hahmo nähdään vielä seuraavan 5 sivun ajan. Moi, DSL kaverisi, ja juu, näinhän se on. Mutta minä tapoin sinut offscreen. Kuinka sinä voit olla vielä elossa? Te kloonini Hero Dog. Eikö se oli vittu, se oli kloonini Hero Dog. Sinun täytyy seurata minua. Vaihan minä sitten seuraan sinua. Ei tässä lukenut niin, ja tein tommosen omassa päässäni keksin. Ja vastauksena kysymykseen, koska olen ninja. Behold my Naruto, the Naruto powers. Kakebun shinakse. Mistä näitä Narutarte oikein tulee? No jeesuksesta tietty. Oletan, että tää olet Erkki, koska täällä ei ole ketään muita Erkki. Erkki, ketään muita. Erkki, mistä me pääsemme ulos? Erkki, kerro minulle. Erkki, älä valehtele tunteitasi. Erkki! Etu ovesta. Good idea, Paavo. Vittu, joku on tappanut vartijan. Harmin paikka. Tappaja tulee kova rangaistus.
Onneksi olen legenda, kuka voisi tehdä näin veristä teon? Verta! Nami, Verta. Bling. Ja squash. Hyvä Otok, sinun täytyy mennä! Opio kiinni, tyhmä! Eiku, hetkone. Lopettakaa! Tää klounaus on liian narut hartia. En voi antaa anteeksi, mitä olet tehnyt. Minun täytyy tappaa sinut vaikka se olisikin minun ensimmäinen kerta, kun tapaan ketään. Kaksos pitää tehdä. Hei, onko toi? ES sun ennen päällä? On. ES, don't mind my realistic... realisticism. Siis jotain... Lämmössä! Kutekin kutaa... kitaraa. Tuli outo koiratunne. Power tech, god, power barb! Kutekin turha taito. Tees mitään sitä tohon kauppaa vaikka. Hattukauppa. Hattu... kekkale... vittu. Jeburp! Oh my god, hattuja! Jee, nyt mulla on taas ihan vitusti hattuja ja laitan ne mun perseeseen säästö Sonic-tyylillä. Esitunne indeed. Ei aikaa hukattavissa. Pitää ehkä pääsemään mermaid pahis paikkaan jonkun unohdutun asian takia. Mutta teen tämän lelujeni vuoksi ja puolesta. Mulla on semmonen kutina perseessä, että taisin mennä tajosta määrän päästä ohi. Mene pois! Tässä on Darkness Lair of the most used name of them all. Nyt se on The Tour 2.3. Amazing type!